Moi. Minä kerron sinulle tarinan, jota kukaan muu koskaan ennen ei ole kertonut. Sen nimi on Kohtaamisia metsässä. Ja se kuuluu näin. Samoilin kerran metsässä. En kiinnittänyt lainkaan huomiota luonnon vilkkauteen, joka minulle pian paljastui. Kuinka en havainnutkaan sitä monenlaista liikettä ja niitä kaikkia ääniä rauhoittuessani metsän tuoksussa. Oletko sinä hengittänyt metsän tuoksua? Siinä herkästi unohtuu ympäröivä maailma. Havahduin kuitenkin siihen, kun pari muurahaista sipisi ja supisi. Kun katsoin tarkemmin, huomasin, että muutamat ötökät katselivat nenän varttaan pitkin, vaikka eihän niillä kaikilla nenä ollut ainakaan samanlaista niin kuin ihmisillä. Erästä pientä mustaa kuoriaista. He ilkkuivat tälle sittiäiselle, sillä se käytti ravinnokseen lantaa. Niin, lantaa, sontaa. Etämmältä alkoi kuulua rapinaa. Eikä voinut uskoa silmiäni, kun näin koalan laskeutuvan petäjästä. Mitä ihmettä tuo pussieläin tekee täällä? Hän kuitenkin kertoi ötökälle, että miten tärkeää meille kaikille on, että on olemassa lantaa syöviä kuoriaisia. Sitä kun kertyy maailmaan päivittäin satoja miljoonia tonneja. Ötökät katsoivat kummissaan koalaa. Mistä tuo Australian tuliainen voisi tietää meidän metsiemme asioita? Ja koala kertoi. Se sanoi, että on matkannut monen metsän läpi ja halki merten etsiessään eukalyptuspuiden lehtiä. Ne kun alkavat käymään vähin sen elinalueilla. Tuolla matkoillaan se on oppinut, jos jonkinmoista eläimistä ja kasveista. Se on myös oppinut, että ennen mäntyä kutsuttiin petäjäksi. Tiesitkö sinä sitä? Koala kertoi, että meillä kaikilla on oma paikkamme, tehtävämme ja merkityksemme täällä. Ötökät kuuntelivat koalaa ja ymmärsivät, että matkoillaan tuo oudon näköinen eläin oli oppinut paljon luonnosta. Miksi mekään emme osanneet arvostaa sittiäisen työtä? Sehän huolehtii mätänevistä sienistä ja jopa raadoista. Se huolehtii, ettemme huku sontaan, ötökät ajattelivat. Ötökät katsoivat uusin silmin sittiäistä. Koala kertoi, että sittiäiset hävittävät loisia, joita sonnassa on. Edistävät kasvien kasvua möyhentämällä maata, levittävät siemeniä ja vähentävät kasvihuonekaasun metaanin päästöjä. Näin ne vaikuttavat osaltaan myös ilmastonmuutokseen. Koala kertoi, että suurin osa sen luonnollisesta elinympäristöstä on kadonnut. Ja siksi se matkoillaan mielellään kertoo luonnonsuojelun tärkeydestä. Se alkaa siitä, kun kunnioittaa kaikkea elävää ja ei-elävää ja vaalii luonnon monimuotoisuutta. Kiiltokärpänen laskeutuu sittiäisen viereen. Ötökät katselevat niitä kunnioittain. Ne pari muurahaista, jotka ensin näin, laittavat etujalkansa verkkosilmänsä eteen, häpeillen aiempaa ilkkumistaan. Koala vilkuttaa ja jatkaa matkaa. Haavan lehdet havisevat, toivottaen sille hyvää matkaa. Mieti, millaisia ajatuksia tarina sinussa synnyttää. Mitä asioita haluaisit tietää omasta lähimetsästä? Ja mitä kysyisit koalalta, jos se nyt laskeutuisi puusta? Ensi viikolla kuulet uuden tarinan. Siihen asti, moi! Moi!